Terve. Nyt ollaan täällä Rankin saaressa Niina Mellqvistin kanssa ja tarkoitus olisi Niinan kanssa jutella vähän alfakurssista ja sitten siitä. No, sinä olet ollut seurakunnan toiminnassa mukana muussakin, mutta nyt viime vuosina parinkin kertaa alfakurssilla. Kerro ensin, mikä se alfakurssi oikein on? No, alfakurssihan on tällainen epäilijöille tai etsijöille tai sitten sellainen, jotka haluaisi syventää kristinuskoa. No, mitä siellä, sulla on nyt sitä ensikäden kokemusta, kun olet ollut mukana, niin mitä siellä siis tapahtuu? Mitä tehdään alfakurssilla? No tosiaan, ensin siis, no mä ehkä itse ajattelin, kun mä ensimmäisen kerran ovesta astelin sisään, että kuulunko mä tänne? Että onko tää niinku ihan nyt jotain sisäpiirikerholaisia vai mitä täällä on? Mutta sitten mä totesin, että siellä oli ihan eri ikäisiä, erilaisia ja jokaiselle on paikka. Ja sitten tosiaan eka syötiin yhdessä ja tutustuttiin omiin ryhmiin. Ja sitten oli tämä alustus, joka ikinen ilta oli eri aihe. Ja sen jälkeen, kun oltiin se kuunneltu, niin sitten mentiin omiin ryhmiin. Ja siellä sitten jatkoittiin keskustelua pienissä ryhmissä ja pystyttiin avaamaan aihetta vielä lisää. Ja vielä sen jälkeen niin sitten juotiin yhdessä koko porukka kahvit ennen kuin sitten poistuimme kotiin. Kuulostaa, että siellä on aika paljon syödään ja juodaan. Miksi sä luulet, että siellä niin on? No onhan se. Sehän luo yhteishenkeä, kun syödään. Ja ainahan myös on muutenkin ollut tämä, että ollaan kokoonnuttu nimenomaan. Kristinuskohan on yksi perusta, että kokoonnutaan syömään ja juomaan. Se kuuluu vähän tähän. Niin, mutta et se, että mikä nyt on ylipäätään se, että onhan se on sellainen helppo tapa myös lähestyä ihmisiä. Ja sitten se, että se on helppo sitten oppia tuntemaan, ketä siellä on. Ja itse asiassa siellä tulee porukasta tulee todella, todella tiivistä. Ja siellä saa uusia ystäviä. Ja sitten tosiaan, kun itse olin myös ohjaamassa alfaryhmää, niin minusta tuli myös kummi. No, miten sä tulit lähteneeksi tähän alfakurssille mukaan? No, mulla oli yksi tuttu pappi, joka silloin alkoi pitämään alfakurssia. Ja hänen myötä sitten tuli kutsu, että haluaisinko lähteä ihan mukaan. Ja sitten mä ajattelin, no mikä ettei, että se on aina hyvä tutustua kristinuskoon tai ylipäätään seurakunnan toimintaa ihan. Ja ehkä löytää oma paikkansa sitten myös seurakunnasta. No, jos joku miettii nyt sitä, että olisiko se alfakurssi hänen paikkansa, niin mitä sanoisit semmoiselle ihmiselle, joka pohtii, että uskaltaako lähteä mukaan? No ehdottomasti. Alfakurssi on ihan kaikille. Et ei ole olemassa sellaista, että ihmistä, kuka ei alfakurssille kuuluisi. Vaikka sä olisit kuin tietäjä jo näissä uskon asioissa, tai olisit epäilijä, tai et oikein tietäisi, että mihin sä kuulut, niin se on sellainen paikka, missä oikeasti saa ihan avoimesti olla ja miettiä ja pohtia. Ja kukaan ei painosta mihinkään. Ei ole mikään sellainen, että nyt kun sinä olet tullut alfakurssille, niin nyttenhän sinun täytyy uskoa tai tehdä näin tai noin. Että päinvastoin siellä avataan ehkä omia kanavia enemmän ja voit miettiä, että mikä sun paikka on yhteiskunnassa tai seurakunnassa tai se, että mikä on sun usko ja sun suhde vaikka Jumalaan.